siirtää vielä noin, niin se mikrofoni pääsee noin. Niin. Mitä sä teet se haaruka? Yritän silloin yhdellä. Ainoa. Varmaan epäonnistuu. Se kun mä yritän. Ottiko kala kiinni? On se jännä juttu, kun jätkät täällä Eräjärvellä. Tää tehdään ensi kesänä uusiksi. Se oikeesti ei mitään ruokaa. Ei mitään. Samaa aikaa, tiedätkö? Niin tuo on mustikoita just. Niin. Sitten on mustikokäyttää mahdollisuus tehdä. Jos ei muuta. Ja ei tää on kyllä vähän hanuista. Mikä? Mitä noin? Näytä. Toi on hyvä. No ei, voi Se perse, on tää tekeminen lokkes aika. kokonaan. No onko toi? Kyllä tuolla varmaan. Katoppa. Noin terävä. Eiköhän sillä saakin. Saa. Mä en nostettu. Mietin, että mä vähän vielä tasoitan tuota. Meikä tekee tästä vaan terävän piikin, jolla voi käydä. Joo. Se epäonnistuu koko harkka. Moi se alkaa tekee niitä lastoja. Tai niitä alustoja. Eihän ne tarvii olla muuta puhasta puuta vaan. Niin. Ei nyt vaikka leveä mämpälikon. Niin. Mietipä jos meillä olisi ollut ruokaa täällä, nää kaikki kertakäyttövälineet ja haarukat ja kaikki, niin eihän meillä olisi mitään tekemistä. Niinpä. Me vaan istut. Kertaan nyt kun ei oo mitään, niin on tekemistä. Pitää tehdä itse kaikkea. Joo, eiköhän tää on valmis. Pikku hioma. Mitä? Pikkasen Hiila. hion tuolta. Ai persuus mun selkä. Hei tuo kamera kuvaa vieläkin. Tuo. No niin, tommonen terävä. Noin. Sillä saa kalat käänneltyä näin. Pitää pistää talteen. Niin me pistettäis näin. Tarvitse Vie viivaa. tuonne jonnekin noitten ruokien viereen. Tossa on puukko. Joo, mä otan se just. Hei, mä tuun siihen hakkaan niitä. Mihin? Siihen niinku Voi pönttiin. perkules, kun tää on hyvä alusta justiin tässä tehdä. Oon mäkkiä terotan tän vaan ja sitten mä viivaan. No mikä on leveintä? Ai samperi, meikän selkän paskana. Musta se on oikein hyvä. Makoisa. Oikein hyvä alusta. Ruokaa. Ei mitään näin.
Noniin. Yksi puhdas alusta saa siihen 2 makkaraa. Sitten Tää vaikka, säästää noin. tuo, tai ei mitään. Pistää kaikki valmiit tohon noin. Vois tää noita alusta juttu olisi. Hui. Taas on sopiva paksu, mutta se on lähtenyt noin. Nyt saisi olla ESR. Se ois. ESN teko-ohjeet ois keis. Yritetäänkö tehdä ESR? Sekoitetaan kalaa ja mustikoita ja kaikkea. Joo, varmaan. Perse. No ei tolla tee mitään. Tosta noin. Itse kun nämä menee rikki kaikki. Rohkeille miten ne tykkäävät. Nyt, jes! Siinä on hyvä alusta kanssa. Voisi tehdä tommosen lastan tois. Pitäisikö? No ei se tuli jo sammu. On tää makku. Oi paska. Kato. No. Matkalaa! Hyviä No. videoita meillä. No, meillähän voi tulla paljon katsoja, mieti. Sitä näinkö tehdään... Näistä tulee meidän eräretkeilyohjelma. Niin. Ensin tehdään YouTuben käyttää eräjormailijan. No. Sitten nämä kaikki siinä yksityisenä. Niin että niitä ei löydä hakemalla, vaan se pitää tietää se osoite. Niin. Niin sitten me voidaan katsella antaa kavereille. Sitten jos halutaan, niin voidaan linkata se Facebookiin. Ja sit jos sillä on katsoja paljon, niin voidaan pistää sehän julkisessa. Niin, ja sitten vähintään tulee joku TV-sepyytö. No niin. Ohoi, tehdäänkö niin? Mieti, kun olisi miljardi katsoja. Wow. Mut meidän pitäisi tehdä joka viikko uusi tämmöinen ohjelma. No mä opetan koulua ainakin. Niin, lopettais koulua ja aloittais tekemään tätä. Eiköhän Justumusfilmsin tyypit tekee. Kun ne varmaan pääsi just, tiedätkö, sieltä... Mikäkään se on? 15? Ei 15, 19. Ne varmaan lopetti just koulun. Niin. Toisen vuoden lopetti. Ei, kun ne pääs koulusta. Niin. Eiku. Joo. Mikäköhän ne... Ei, no en mä tiedä, ne tekee niitä videoita. Keikkailtua. Ei sitä tiedä, vaikka meistäkin ketokisia tai kuulisi. Jollain eräretkeiluohjelmalla. Mä en oo ikinä syönyt makkaraa niin näin nauttimalla. Mä en tykkää makkarasta itse taas yhtään. Nyt kun on pakko syödä jotakin. Niin silloin kyllä maistuu. Nyt maistuu. Perse kun mä en osun nyt mihinkään. Nousko makkara päähän? Ei perse. No. Vedetään vielä tosta. Ja sittenkin ostaa tämmönen kunnon linkkari. Tossa on huono tehdä. No ei jees. No on se parempi kuin tämmösessä. No joo. Tää on niin tyylis. Pitäisikö se jotenkin tehdä? Joo, jäi pystyhyn
Se otti Menee hermoa. hermot. Kun ei nyt onnistu. Sillä palo pääni. Oho, tää halkes koko paska. Yes! Woo! Kaato ihan täydellinen. Täydellinen. Frontside. ES-alusta. Saanko halkinta koko paska? Elä turhaa. Soitapa teidän isälle, että käy hakoo pari eessä. Ei mene viimeksi mustikat kasvaa. Väittää alkaa päätä särkeä. Mä käyn kyllä tänään niin haetaan shampoot tuolta lainapeista. Siinä on ihme semmonen kato, jolla voi aina ottaa kiinni ja kääntää, jos ei saa lastella käännä. Laita sinne. Hyvä keksi. Vitsi, mä voisin vetää tästä pienen siitä. Mä lopetan nyt tähän, mä vielä latautan takaisin.